Oppitunti 1. Muotivalinnat. Haluaisin myös löytää mekon, jolla on imarteleva siluetti. Se on hieno idea. Hyvin istuva mekko voi lisätä itseluottamusta merkittävästi. Täsmälleen. Uskon, että oikea siluetti voi muuttaa asun täysin. Kyllä. Kyse on muodon ja tyylin täydentävyydestä. Ehkä meidän pitäisi tutkia eri tyylejä yhdessä nähdäksemme, mikä toimii parhaiten. Se kuulostaa ihanalta. Erilaisten vaihtoehtojen kokeileminen voi olla hauskaa. Odotan innolla, mitä löydämme kaupasta. Tässä on löytää täydellinen mekko, joka saa sinut tuntemaan olosi upeaksi. Täysin. Tehdään tästä ikimuistoinen ostoseikkailu. Oppitunti 2. Ostosopas. Mistä aloittaa kaikki nämä vaihtoehdot? Älä huoli. Tässä kaupassa on suuri valikoima. Katsokaamme ympärillemme. Se kuulostaa rohkaisevalta. Tunnen usein olevani liian monien valintojen ylivoimainen. Se on ymmärrettävää. Huomaan, että selaamiseen kuluva hetki auttaa rajaamaan sitä. Kyllä. Pidän mieleni avoimena ja katson, mikä pistää silmään. Täsmälleen. Saatat löytää jotain odottamatonta, jota rakastat ehdottomasti. Odotan innolla tätä seikkailua. Täältä löydät upeita vaatteita, jotka piristävät vaatekaappiamme. Todellakin. Aloita ostosten teko. Oppitunti 3. Wimbledonin historia. Mielenkiintoista on, että Wimbledon salli ammattilaiset pian Kingin kiertueen alkamisen jälkeen. Se on merkillistä. Se osoittaa, kuinka urheilu on kehittynyt ajan myötä. Kyllä. Ammattipelaajien mukaantulo on epäilemättä nostanut kilpailutasoa. Täysin. Se houkuttelee laajempaa yleisöä ja lisää otteluiden jännitystä. Ihmettelen usein, kuinka pelin dynamiikka on muuttunut sen jälkeen. Se on kiehtovaa. Jokaisen pelaajasukupolven myötä syntyy uusia strategioita ja tekniikoita. Ehkä meidän pitäisi tutkia tenniksen historiaa ja sen vaikutusta nykyaikaiseen pelaamiseen. Kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Paljastakaamme tarinoita urheilun takana. Täällä voit juhlia tenniksen rikasta historiaa ja sen kehitystä. Oppitunti 4. Illalliskokoukset. Ruokasalissa on ruokapöytä ja tuolit, joita käytämme aina kun meillä on vieraita illalliselle. Se kuulostaa ihanalta. Hyvin sijoitettu ruokailutila luo aina kutsuvan tunnelman. Todellakin. Siellä jaamme paitsi ruokaa, myös naurua ja tarinoita. Täysin. Pöydän ympärille kokoontumisessa ja toistensa seurasta nauttimisessa on jotain erityistä. Lisäksi huomaan aina, että ateriat maistuvat paremmilta, kun ne jaetaan ystävien kanssa. Olen täysin samaa mieltä. Se muuttaa yksinkertaisen illallisen ikimuistoiseksi tilaisuudeksi. Ehkä meidän pitäisi suunnitella illallisjuhlat pian. Haluaisin esitellä kulinaarisia taitojani. Loistava idea. Voisin auttaa koristeiden kanssa, jotta siitä tulisi vielä kutsuvampi. Täällä on ihastuttavia illallisia täynnä hyvää ruokaa ja mahtavaa seuraa. Oppitunti 5.
Demokratia ja vastuu. Tulimme tänne keskustelemaan siitä, mitä meidät lähetettiin tänne tekemään. Se on elintärkeää yhteisöllemme. Täysin. Demokratian merkitystä ei voi liioitella. Uskon, että aktiivinen osallistuminen on menestyvän yhteiskunnan edellytys. Kyllä, ja meidän vastuullamme on kouluttaa muita sen merkityksestä. Joskus ihmettelen, kuinka voimme saada enemmän ihmisiä mukaan demokraattiseen prosessiin. Ehkä yhteisöllisten tapahtumien järjestäminen tietoisuuden lisäämiseksi voisi olla tehokasta. Se on upea idea. Se voisi edistää vuoropuhelua ja osallistumista. Aivoriihimme joitakin teemoja, jotka resonoisivat yhteisöämme. Tässä on lisättävä vastuuntuntoa ja voimaantumista jokaisessa. Oppitunti 6. Sinclairjärvi. Mason of Lake Sinclair on varsin mielenkiintoinen aihe. Se yhdistää eri järveen Detroitjoen varrella. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka nämä vesimuodot liittyvät toisiinsa. Sen tarjoama saavutettavuus veneelle ja virkistystoiminnalle on huomattava. Täysin. Sen täytyy olla upea kalastukseen ja vesiurheiluun. Uskon, että maisemat näiden järvien ympärillä ovat henkeä salpaavat, varsinkin auringonlaskun aikaan. Voin vain kuvitella. Ehkä meidän pitäisi suunnitella vierailua nauttiaksesi luonnon kauneudesta. Se kuulostaa ihanalta. Päivä veden äärellä voisi olla virkistävää. Älkäämme unohtako pakata piknikiä, se tekisi kokemuksesta vieläkin nautittavamman. Täällä voit tutustua paikallisten järvien ihmeisiin. Oppitunti 7. Pysy viileänä. Tuulisena päivänä jotkut ihmiset yrittävät pysyä viileänä nauttimalla raikkaasta ilmasta. Kyllä. Ulkona olemisessa on jotain virkistävää, kun tuuli voimistuu. Olen usein huomannut, että tuuli voi saada kuumimmatkin päivät siedettäväksi. Täysin. Se on luonnon tapa helpottaa lämpöä. Ehkä meidän pitäisi suunnitella piknik joksikin näistä tuulisista päivistä. Se kuulostaa upealta. Piknik puistossa tuulihiuksissamme olisi ihana. Voisimme tuoda virkistäviä juomia ja kevyitä välipaloja nautittavaksi. Kyllä. Tehdään siitä hauska retki täynnä naurua ja rentoutumista. Täällä voit nauttia luonnon kauneudesta sen kaikissa muodoissa. Oppitunti 8. Tietoinen syöminen. Etkö usko, että terveyteemme vaikuttaminen on välttämätöntä? Ehdottomasti. Tietoinen syöminen auttaa ehkäisemään monia terveysongelmia. Kyllä, se rohkaisee meitä kiinnittämään huomiota siihen, mitä kulutamme ja miten se vaikuttaa meihin. Olen usein huomannut, että ruokailutottumusteni tiedostaminen johtaa parempiin valintoihin. Täsmälleen. Se voi muuttaa suhteemme ruokaan joksikin positiivisemmaksi. Ehkä meidän pitäisi jakaa vinkkejä tietoisen syömisen harjoittamiseen. Se on loistava idea. Yksinkertaisilla muutoksilla voi olla syvällinen vaikutus terveyteemme. Innostakaamme toisiamme tekemään terveellisempiä valintoja jokapäiväisessä elämässämme. Tässä on hyvä huomioida tietoinen syöminen terveellisemmän tulevaisuuden puolesta. Oppitunti 9. Muistilaatikko. Muistilaatikon luominen kuulostaa ihanalta idealta.
Todellakin. Onko vinkkejä, mitä siihen pitäisi sisällyttää? Valitse vain kohteet, joilla on henkilökohtainen merkitys sinulle, se tekee laatikosta todella ainutlaatuisen. Se on erinomainen neuvo. Voisin sisällyttää valokuvia, kirjeitä ja pieniä muistoesineitä. Kyllä. Jokainen esine herättää sinulle erityisiä muistoja. Pidän ajatuksesta, että minulla on konkreettinen tapa vaalia niitä hetkiä. Siitä tulee kaunis kokoelma elämän kokemuksiasi, eikö niin? Täysin. Ehkä meidän jokaisen pitäisi luoda yksi ja jakaa tarinamme myöhemmin. Täällä vangitaan muistoja ja juhlitaan matkojamme. Oppitunti 10. Erikoistarjoukset. Onko sinulla tällä hetkellä tarjolla erikoistarjouksia? Tarkistan heidän verkkosivustonsa, joskus heillä on upeita tarjouksia. Siitä olisi apua. Arvostan aina hyvää kauppaa. Täysin. Kukapa ei rakastaisi säästää rahaa ostoksilla. Huomaan, että erikoistarjoukset johtavat usein myös odottamattomiin aarteisiin. Kyllä. Se on kuin löytäisi piilotetun helmen murto-osalla hinnasta. Katsotaan yhdessä, mitä tarjouksia voimme löytää. Olen innoissani. Täältä löydät loistavia tarjouksia ostosseikkailuomme. Todellakin. Olkoon matkamme sekä nautinnollinen että taloudellinen. Oppitunti 11. Ajankohtaista. Kuulitko viimeaikaisista mielenosoituksista ympäri kaupunkia? Kyllä, tein. On hämmästyttävää, kuinka ihmiset yhdistyvät asian puolesta. Täysin. Se korostaa kollektiivisten äänten voimaa muutoksen puolustamisessa. Olen samaa mieltä. On innostavaa nähdä ihmisiä, jotka ovat intohimoisia vaikuttamaan asioihin. Ihmettelen, kuinka nämä liikkeet vaikuttavat tulevaan politiikkaan. Se on hyvä kysymys. On välttämätöntä, että tällaiset toimet johtavat merkitykselliseen vuoropuheluun. Ehkä meidän pitäisi osallistua paikalliseen keskusteluun saadaksemme enemmän tietoa näistä asioista. Kuulostaa loistavalta idealta. Tiedon saaminen on ratkaisevan tärkeää nykyyhteiskunnassa. Täällä voit osallistua merkityksellisiin keskusteluihin ympäröivästä maailmasta. Oppitunti 12. Komediaesitys. Ai oikeesti? Mistä oli kyse? No, katsoin komediaohjelmaa, ja se sai minut nauramaan ääneen. Se kuulostaa ihanalta. Mikään ei voita hyvää naurua, joka nostaisi mielialaasi. Täysin. Koomikolla oli ainutlaatuinen tapa kertoa tarinoita, jotka olivat uskomattoman suhteellisia. Rakastan, kun koomikot voivat olla yhteydessä yleisöönsä niin henkilökohtaisella tasolla. Kyllä. Se tekee kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Ehkä meidän pitäisi joskus mennä katsomaan live-komedia-esitys yhdessä. Se on loistava idea. Live-yleisön energia lisää kokemusta niin paljon. Täällä voit jakaa naurua ja nauttia elämän kevyemmistä puolista. Oppitunti 13. Yellowstonen kansallispuisto. Yellowstonen majesteetti on todella henkeä salpaava. On hämmästyttävää, kuinka siitä tuli kansallispuisto. Kyllä, pyrkimys suojella tällaista luonnon kauneutta on kiitettävää.
Uskon, että se luotiin vastauksena suojelutarpeen 1800-luvun lopulla. Täysin. Ihmiset ymmärsivät näiden ihmeiden säilyttämisen tärkeyden tuleville sukupolville. Haluaisin mielelläni vierailla ja todistaa geotermisiä ominaisuuksia ja villieläimiä omakohtaisesti. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Puistoon tutustuminen olisi elämän seikkailu. Tehkäämme luettelo Yellowstonen pakollisista nähtävyyksistä matkallemme. Suunnittele unohtumaton matka luonnon ihmeisiin. Kyllä. Olkoon seikkailumme täynnä kunnioitusta ja arvostusta ulkoilua kohtaan. Oppitunti 14. Mukavuuden käyttäminen. Kyllä, niitä on helppo käyttää. Sinulla on oma avaimesi käyttääksesi sitä. Se on upeaa. Oman avaimen käyttö lisää mukavuutta, joka on varsin houkutteleva. Täysin. Se tarkoittaa, että voit tulla ja mennä haluamallasi tavalla odottamatta ketään. Arvostan tällaista vapautta. Se tekee suunnittelusta paljon yksinkertaisempaa. Täsmälleen. Lisäksi voit ottaa vieraita luoksesi huolehtimatta aikataulujen koordinoinnista. Voin kuvitella, kuinka helppoa se tuo tapaamisten järjestämiseen. Todellakin. Se muuttaa tilasi kutsuvaksi paratiisi ystäville ja perheelle. Täällä on oma pieni pyhäkkömme, josta voimme nauttia milloin tahansa. Kyllä. Olkoon se täynnä naurua ja ihania muistoja. Oppitunti 15. Kalifornian tutkiminen. Ehdottomasti listallani. Oletko käynyt Kaliforniassa aiemmin? Kyllä, kävin viime kesänä, ja se oli aivan henkeä salpaava. Olen kuullut niin paljon upeita asioita sen monipuolisista maisemista. Todellakin. Rannoilta vuorille löytyy jokaiselle jotakin. Olen erityisen innoissani ajatuksesta tutkia kansallispuistoja. Sinun pitäisi. Yosemite ja Seguoja ovat pakollisia kohteita. Se kuulostaa uskomattomalta. Haluaisin vaeltaa ja ihailla luonnon kauneutta. Et tule katumaan sitä. Suunnitellaanpa joku päivä yhdessä matkaa. Tässä seikkailuja Kaliforniassa ja unohtumattomia muistoja. Oppitunti 16. Historialliset matkat. Ingalls-perheellä oli melkoinen matka. He muuttivat Missourista Kansasiin vuonna 1869. Kyllä, ja sitten he muuttivat takaisin Wisconsiniin. Sen on täytynyt olla melkoinen seikkailu. Voin vain kuvitella, millaisia haasteita he kohtasivat näin myrskyisenä aikana. Täysin. Se korostaa perheiden kestävyyttä näinä vuosina. On kiehtovaa, kuinka heidän kokemuksensa muovasivat heidän elämäänsä ja tarinoitaan. Todellakin. Jokainen liike toi uusia mahdollisuuksia ja esteitä voitettavana. Ehkä meidän pitäisi tutkia enemmän heidän elämäänsä ja sen historiallista kontekstia. Kuulostaa ihanalta idealta. Historia opettaa meille usein niin paljon. Tässä on menneisyyden paljastaminen ja ennen meitä oppineelta oppiminen. Oppitunti 17. Terveyskeskustelut. Oletko puhunut huolestasi lääkärisi kanssa? Kyllä, tein. Mitä hän sanoi?
Hän mainitsi, että se ei ollut kovin vakavaa, mikä oli helpotus. Se on upea uutinen. Se on aina lohdullista kuulla. Täysin. Tunnen oloni paljon paremmaksi, kun tiedän olevani hyvässä kunnossa. On tärkeää pitää huolta terveydestämme ja kysyä neuvoa ammattilaiselta. Olen täysin samaa mieltä. Säännölliset tarkastukset voivat estää vakavia ongelmia. Tehkäämme yhdessä sopimus terveytemme priorisoimiseksi. Tässä pitää yllä hyvinvointiamme ja tukea toisiamme. Oppitunti 18. Peruskokemukset. On hetkiä, jolloin sotilaat on tuotu kasvotusten sen kanssa, mikä elämässä on olennaista. Kyllä, nuo kokemukset johtavat usein syvällisiin pohdiskeluihin olemassaolosta. On hämmästyttävää, kuinka vastoinkäymiset voivat paljastaa sen, mikä meille on todella tärkeää. Täysin. Monet sotilaat löytävät kamppailunsa kautta uusia voiman ja tarkoituksen lähteitä. On innostavaa nähdä, kuinka ihmiset selviävät haasteista uudella selkeydellä. Olen samaa mieltä. Ehkä meidän pitäisi tutkia tarinoita kestävyydestä ja muutoksesta. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Tällaisten tarinoiden jakaminen voi innostaa muita. Täällä juhlitaan ihmishenkeä ja sen kasvukykyä. Kyllä. Oppikaamme jatkossakin näistä mahtavista kokemuksista. Oppitunti 19. Vaihtoehtojen tutkiminen. Ei vielä. Tutkin edelleen muutamia vaihtoehtoja tulevalle projektillemme. Onko ehdotuksia, mistä kannattaisi etsiä? Suosittelen tarkistamaan online-tietokannat ja hyvämaineiset artikkelit luotettavan tiedon saamiseksi. Kuulostaa mahtavalta aloitukselta. Löydän usein arvokkaita oivalluksia akateemisista aikakauslehdistä. Täysin. Ne voivat tarjota syvyyttä ja kontekstia, joka on varsin valaisevaa. Aion varmasti tutkia näitä resursseja. Kiitos vinkistä. Tervetuloa. Jakakaamme havaintojamme edistyessämme. Tässä on perusteellinen tutkimus ja onnistuneet tulokset. Kyllä. Johtakoon ponnistelumme meidät oivaltaviin löytöihin. Oppitunti 20. Julkinen puhuminen. Minun piti pitää puhe viime viikolla, se oli aika hermoja raastavaa. Miten se meni? Kuulin sinun puhuvan 300 ihmiselle. Puhuin todella suuren yleisön edessä, ja se oli sekä jännittävää että pelottavaa. Se on vaikuttavaa. Mikä oli puheesi aihe? Puhuin yhteisöllisyyden ja vapaaehtoistyön tärkeydestä. Kuulostaa arvokkaalta viestiltä. Miten valmistauduit siihen? Harjoittelin laajasti ja jopa visualisoin yleisöni reaktiot. Se on loistava strategia. Tässä voit voittaa pelot ja jakaa tärkeitä ideoita. Kyllä. Jatkakaamme molemmat julkisen puhetaidon parantamista. Oppitunti 20. Monarkiakeskustelu. Joissakin maissa käydään keskustelua monarkian tulevaisuudesta. Kyllä, olen huomannut, että Kanada, Australia ja Uusi-Seelanti ylläpitävät edelleen siteitä Britannian kruunuun.
On mielenkiintoista nähdä tällaisten keskustelujen kehittyminen historiallisen kontekstin vuoksi. Täysin. Jokaisella maalla on oma ainutlaatuinen suhde monarkiaan. Ihmettelen, kuinka yleinen mielipide vaikuttaa näihin keskusteluihin sen tulevaisuudesta. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Kansalaisten äänet ovat ratkaisevan tärkeitä hallinnon muovaamisessa. Ehkä meidän pitäisi seurata näiden maiden kehitystä tiiviisti. Tässä on ymmärtää hallinnon monimutkaisuus ja sen kulttuurinen merkitys. Kyllä. Jatkakaamme oppimista ympäröivästä maailmasta. Oppitunti 22. Listan tekeminen. Täydellinen. Pitäisikö meidän tehdä lista tarpeistamme ennen kuin lähdemme ostoksille? Se on loistava idea. Listan luominen voi auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja keskittyneinä. Todellakin. Se estää niitä hetkiä, kun saavut kassalle ja huomaat unohtaneesi jotain tärkeää. Täsmälleen. Olen usein huomannut, että asioiden kirjoittaminen tekee ostoksista paljon tehokkaampaa. Minkä kohteiden pitäisi mielestäsi olla prioriteettimme? Uskon, että meidän pitäisi aloittaa tärkeimmistä asioista, kuten päivittäistavarat ja taloustavarat. Kyllä. Ja ehkä meidän pitäisi myös sisällyttää joitain herkkuja itsellemme palkinnoksi kovasta työstämme. Olen täysin samaa mieltä. Pieni hemmottelu voi tehdä ostoskokemuksesta paljon nautinnollisemman. Tässä täydellinen ostoslista ja onnistunut matka. Oppitunti 23. Lentokenttäonnettomuudet. No, se alkoi hienosti, mutta minulla oli pieni onnettomuus lentokentällä. Voi ei. Mitä tapahtui? Toivottavasti se ei ollut liian vakavaa. Jätin vahingossa kannettavani turvatarkastukseen. Se kuulostaa stressaavalta. Onnistuitko hakemaan sen? Onneksi kyllä. Tajusin sen juuri ajoissa ja kiiruhdin takaisin hakemaan sitä. Olen iloinen kuullessani sen. Tärkeiden esineiden menettäminen voi olla hermoja raastavaa. Todellakin. Se opetti minut tarkistamaan tavarani uudelleen ennen kuin jatkan. Se on arvokas opetus. Ehkä meillä pitäisi aina olla tarkistuslista matkustamista varten. Täysin. Tässä sujuvampaa matkaa ja tulevien onnettomuuksien välttämistä. Oppitunti 24. Tyylikkäät blazerit. Etsin tänään mukavia vaatteita. Entä sinä? Etsin tyylikästä blazeriä, se on välttämätöntä tulevissa kokouksissani. Se kuulostaa fantastiselta. Hyvä blazeri voi kohottaa mitä tahansa asua huomattavasti. Täysin. Haluan jotain, joka ei vain näytä ammattimaiselta, vaan myös tuntuu mukavalta. Ehkä meidän pitäisi käydä yhdessä muutamassa kaupassa, voisin esittää mielipiteeni. Arvostaisin sitä. On aina mukavaa saada toinen silmä muotineuvoja varten. Etsitään blazeri, joka on sekä tyylikäs että toimiva. Täältä löydät täydelliset asusteet, jotka parantavat vaatekaappiamme. Kyllä. Olkoon ostoseikkailumme sekä onnistunut että nautinnollinen. Oppitunti 25. Ostosten kassa. Täysin. Kassamme on aivan sisäänkäynnin luona, mikä tekee uloskirjautumisesta kätevää.
Siitä on paljon apua. Arvostan aina suoraviivaista ostokokemusta. Kyllä. Se säästää aikaa ja antaa meille mahdollisuuden lähteä ostoksillamme nopeasti. Täsmälleen. Lisäksi se antaa meille enemmän aikaa tutustua muihin myymälöihin, jos haluamme. Ehkä meidän pitäisi kysyä kassalta, onko tänään mitään erikoistarjouksia. Se on loistava idea. Kuka ei rakasta hyvää sopimusta? Todellakin. Otetaanko ostokokemuksestamme kaikki irti, eikö niin? Täysin. Täältä löydät upeita tuotteita ja upeita tarjouksia. Kyllä. Nautitaan tämän ostosmatkan jokaisesta hetkestä. Oppitunti 26. Perustuslailliset muutokset. Derbyshiren koillisosassa herra Barnes mainitsi, että he haluavat amerikkalaisen perustuslain. Tuo on aika mielenkiintoinen näkökulma. Ihmettelen, mikä sai tämän muutoksen halun aikaan. Kyllä. Näyttää siltä, että ihmiset etsivät järjestelmää, joka korostaa yksilön oikeuksia ja vapauksia. Todellakin. Yhdysvaltain perustuslaki on toiminut mallina monille demokratioille ympäri maailmaa. Ehkä he uskovat, että tällainen kehys suojaa paremmin heidän etujaan. Se voi olla totta. On kiehtovaa, kuinka erilaiset poliittiset järjestelmät voivat vaikuttaa yhteiskuntaan. Ihmettelen, miten tämä muutoshalu vaikuttaa paikallishallinnon etenemiseen. On mielenkiintoista nähdä, pystyvätkö he toteuttamaan nämä muutokset onnistuneesti. Tässä on poliittisten järjestelmien jatkuva kehitys ja niiden vaikutukset ihmisiin. Oppitunti 27. Sentimentaaliset esineet. Olet oikeassa. Olen varma, että löydän joitain esineitä, joilla on sentimentaalista arvoa muistilaatikolleni. Se on ihanaa. Henkilökohtaista merkitystä omaavat esineet voivat herättää voimakkaita muistoja. Täysin. Aion lisätä valokuvia ja kirjeitä, jotka merkitsevät minulle paljon. Ne ovat täydellisiä valintoja. Jokainen esine kertoo oman tarinansa. Mielestäni on tärkeää säilyttää nämä muistot tulevaisuutta varten. Kyllä. Muistolaatikko voi olla kaunis muistutus matkoistamme. Ehkä meidän pitäisi jakaa muistolaatikomme toisillemme, kun ne ovat täynnä. Kuulostaa ihanalta idealta. Tässä vaalia muistojamme yhdessä. Kyllä. Luokaamme kestäviä muistoesineitä, jotka kuvastavat sitä, keitä olemme. Oppitunti 28. Solmion voima. Kyllä, solmio varmasti lisää ripauksen muodollisuutta mihin tahansa asuun, eikö niin? Täysin. Se muuttaa tavallisen paidan joksikin varsin hienostuneeksi. Konservatiivisen mallin valitseminen on usein viisas päätös ammattikäyttöön. Todellakin. Klassiset värit ja hienovaraiset kuviot voivat välittää luottamusta ja ammattimaisuutta. Joskus mietin, aliarvioivatko ihmiset tällaisten lisävarusteiden vaikutusta. He todella tekevät. Hyvin valitusta solmiosta voi tulla keskustelun käynnistin tapahtumissa. Ehkä minun pitäisi tutkia uusia siteitä parantaakseni vaatekaappiani entisestään. Kuulostaa loistavalta idealta. Tuore solmio voi nostaa tyyliäsi välittömästi. Täällä voit omaksua tyylin ja tehdä pysyviä vaikutelmia.
Oppitunti 29. Meren elämä. Oletko koskaan nähnyt valtamerta täynnä suuria nuijapäitä? Täytyy myöntää, että en ole. Se kuulostaa kiehtovalta. Nämä nuijapäiset viettävät vedessä useita vuosia ennen kuin ne kehittyvät härkäsammakoiksi. Se on aivan merkillistä. On mielenkiintoista, kuinka he käyvät läpi tällaisen muodonmuutoksen. Kyllä. Metamorfoosiprosessi on todellinen luonnon ihme. Voin vain kuvitella, kuinka erilainen ekosysteemin täytyy olla, kun nuo nuijapäiset kasvavat. Täsmälleen. Heistä tulee avaintoimijoita ympäristössään kypsyessään. Ehkä meidän pitäisi käydä lähellä olevassa lampissa itse tarkkailemassa nuijapäitä. Kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Täältä pääset tutustumaan luonnon ihmeisiin. Oppitunti 30. Reittiohjeiden etsiminen. Hienoa. Voitko myös antaa ohjeet lähimpään apteekkiin? Varmasti. Se on vain muutaman korttelin päässä kadulla, vasemmalla puolella. Siitä on paljon apua. Arvostan apuasi. Ei ongelmaa ollenkaan. Aina on hyvä auttaa hädässä olevaa ystävää. Olen sitä mieltä, että apteekki lähellä on erittäin tärkeää hätätilanteissa. Täysin. On lohdullista tietää, että apu on aivan nurkan takana. Ehkä minun pitäisi hankkia joitain välttämättömiä tavaroita siellä ollessani. Kuulostaa viisaalta päätökseltä. Aina on parempi valmistautua. Tässä pysyä terveenä ja saada tarvittavat tarvikkeet nopeasti.